Tää on sit hieno kanava. Onkos täällä ollut yöllä keskustelua? Täällä on ollut, onhan täällä ollut keskustelua. Pasi Radion Irkki-kanava Kuokenetissä. Mitä Rontti? Moi Rontti! Moi Rontti! Oot sä hölmö? Ootko höhnäkoira? Häh? No mikä siellä on? Häh? Mikä siellä on? Hölmö. Onks vähän tyhmä? Äläkä mun korvaa nuole. Rontti. Makkara. Huomatkaa korvat. Makkara. Ei se enää toista kertaa, mutta... Mä oon Rontille hokenut, turotti tänne. Mä oon tälle karvapallerolle hokenut silloin, kun se oli ihan pentu, semmonen piip, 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 piip. Makkara. Niin mikä tahansa ruoka. Oli se sitten oikeasti maitoa, vettä, raksuja tai... Koiran keksejä, kun uskokaa tai jälkää, niin mä sain 3 viikkoa luovutuksesta. 3. viikossa sain tän ötökän sisäsiistiksi. Ihan pelkästään sillä, että aina kun tuli ulos tuli kakka ja pissi, niin saman tien tuli koiran keksi naamariin. Jossain muuten on videokin siitä aiheesta. Rontti oli ihan semmonen pikkunen. Et sä osannut edes haukkua, saatana. Kuuluu vaan semmos piip, piip, piip. Ei mitään vittua. Olisiko olisi joka piatsosummeria, mistä on jännitänyt, tuli ja alhainen, mikä joulaa, niin sellaista kuin. Sit sä opit kuule pitää kunnon rähinää. Sit sä opit pitää rähinää, mikä siellä hampaat, saatana. Sellaiset isot hamput on siellä. Oh, hölmö. Rontti. Koira on siinä. Sun on tullut harmaata. On tullut harmaata. Harmaata on tullut. Rontti. Ai, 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 ai. Sitten olisi tarkoitus ottaa sitä kahvetta. Kahvetta. Piparkakut ei kerkeä tähän kierrokseen. Mä löysin roskiksesta tollasen piparkakkutaikinapaketin. Niin ei mulla kaulimia eikä mitään, niin mä löysin koko palan tonne uuniin. Tulee pahan vähän paksun, ei nyt oteta. Otetaan toi. Mun pitäis vähän siivota täällä. Periaatteessa... Tuon upsin voisi kääntää toistepäin ja ton voisi katsoa vähän toistepäin tosta. Tää on muuten jännä juttu, hei. Mä eilen sanoin, että toi lamppu ei pala. No kyllä se siinä palaa, mutta... Kumpikohan täällä vie enemmän sähköä? Toi vitun ledihässäkkä. Noihän on jotain energiasäästöpaskoja, noin 2, mitkä tossa palaa. Toi toinen syttyy jollain ihme viiveellä, eli siellä on varmaan elektroniikasta konkkapaskana, että se on ajan kysymys, kun se hajoo. Vai noin? Mistä ei oikein tahdo tulla valoakaan. Mun tekisi mieli tehdä tänne kyllä valaistus, mutta kun toi on kyllä väärässä paikassa. Tohon joku voi koskettaa. Se on toikin on vähän hankalas paikassa. Tähän pitäisi joku este laittaa, että tähän ei pääse. Täytyy yrittää tänään taas saada vähän... Tää vitun paskakasa pitää nyt saada siivottua tästä jonnekin. Tästä ei tule mitään. Täytyy soittaa muuten sille putkismus roiskismusle koille moriskismusmukselle. Jos se vastaisi, miksei ei pala valo? Valo. Kumipallona luokses pompin. Kumipallona luokses pompin. Vai mitä Rontti? Rontti!
Rontti. Mitä meidän rontti tietää? Niin, siihen kun tuli taas. Aina yöllä tuut välillä viereen tolleen. Kömyät. Kömpimään. Tuleeko rontti vähän kömpimään? Tuleeko? Rontti. Niin. Höhlä on siinä. Onko vähän höhlä rontti siinä? Niin. Kattokaa sen korvia. Makkara. Näittekö? Tämä nousi täällä. Niin, se on se taikasana. Mä annan rontti kohta sulle makkaraa. Ihan kohta. Missä se rontin kaveri on? Rontin kaveri. Missä rontin kaveri on? Häh? Kaveri. Missä rontin kaveri on? Missä? Häh? Missä rontin kaveri? Kaveri. Menet sä nyt siihen käydä köllimään, häh? Makkara. Missä makkara? Mennään kohta kattoo rontille makkaraa, mennään. Ihan kohta. Kohta mennään kattoo rontille makkaraa. Niin, rontin pitää saada kans makkaraa. Äläkä kato tolleen, kun sä katot silleen, että kun sä et ois ikinä saanut yhtään mitään. Ikinä et ois saanut yhtään mitään siellä, kun minä noilla rouskasen, niinkö? Noilla kun mä rouskasen. Siellä oli muuten se aukko, siitä aukosta tuolta. On mennyt ihan helvetisti kaikennäköistä herkkua. Siellä se pohjaton kiulu näkyy. Pohjaton kiulu on siellä. Sinne on muuten se joulukinkkukin, saatana, varastit vittu, aika ison palasen. Ja ne munkit silloin kesällä ja nurkassakin oot munkkipussin vienyt. Niin mut ku on hyvää, niin. Ja ku en oo ikinä saanut mitään, niin. Eikö se silleen jotenkin mennä? Häh? Näihin kuviin. Hei hei.